Tervetuloa katsomaan uutta videota, jossa minä syön Carolina Reaperin, eli mä olen maailman tulisimman chilin. Ja mä en nyt saa vielä tässä kohtaa syödä, koska mä en vielä hankkinut sitä, ja mä en käydä hankkia sen telekuvatkin samalla, koska mä haluan, että kaikki olisi nähty, että mä olen Carolina Reaperin, enkä mitään habaneeron, niin mä olen loppujen lopuksi kuulen, että mä en mielun chilikastikkeisiin. Nyt on Carolina Reaper syöty. Koska mä haluaisin, että mä sen oikein Carolina Reaperin, että mä haluan, että teidänkin uskottaisin, että mä sen oikein. Mutta tässä nyt ihan ikävänä käydä läpi vaikka esimerkiksi tällainen kastelinkin olisi kerran biitistä. Tää olisi tuulista kastiketta. Kattokaa, se lukee super super hot, bring the pain, salt, danger. Tää olisi tuulista. Vaikka mä en oo itteni jo polttanut jollain tavalla kestäni tuulista, niin tää olisi pitää yhden niinku mun kielen tunnen kirjallisesti. Mutta ei nyt sen enempää alkupohja tähän, että käydä hankkia se Carolina Reaperia. Syödään se hyvällä ruokahalulla. Nähdään kaupassa. Okei, mä oon ulkona nytten. Oon hetkeä käy, koska mun on mennyt käydä käpylä asti. Koska Carolina Reapereita muistaakseni myydään, tai siis missä mä oon nähnyt, niin on tossa suoraan kussa Pekasta. Käydä kattoukset siellä. Ei oo musta korttia. Tervetuloa seuraamaan erittäin asiasta Carolina Reaperin syömistä. Mutta ihan ennen, mä oon tarvitsen pottotoisia sitten tappaa chili. Ja sen takia mä tein vähän tutkimusta tähän etukäteen ja kattokaa. Että täällä sanotaan, että joo, se voi jos saada tähän voiko tappaa, se voi myös viedä sairaalaan. Mä katson nähdä, että seuraa juttu, että se ottaa hengitysvaikeuksia. Se ei kovin mukava juttu. Sieltä vielä yhden, että Carolina Reaper ja muut supertuloiset shit eivät tapa, mutta ne kuitenkin overdose kapsaisiin ja kemikaalit, no joo, ymmärrän mitä tarkoitan tuolla, että ei se tapa, mutta se ainakin on painful, eli hyvin tuskallinen juttu, miksi olisi sitten etelleni. Mut everything for content! Ja nyt näiden tutkimusten jälkeen, meillä on tässä nää Carolina Reaperit. Avataan tää boksi ja katsotaan mikä chili me otettais täältä. Mä voin sanoa tähän alkuun, että mä en isointa ei ole kyllä tulekaan ottaa, koska se pikkusen vaan pelottaa. Mä oon saman kokoisin. Mä otan ehkä tämän. Mä otan tän. Mä käyn pesetä näin, että mä saan tän. Lopuksi tulee mintinen pepsi-arviointi. Mä otan ne huono maito tähän niinku viereen ja sitten vielä yksi juttu tarvitaan. Ja nimittäin tämä, ja tuo semmonen ämpäri, koska jos satuu oksentamaan, niin se on ihan mukaan tänne oksentaa, eikä niinku tää pöydälle ja kännykälle. Tähän niin minä todellakin tulee oksennusta. Mut mä nyt leikkasin tästä Carolina Reaperista kanna irti. Ja tässä on pikkuista hedelmälihaa, niin mä ajattelin maistanut ihan eikä tää hedelmälihaa, että kuinka niinku tässä on chillin. Niin. Onko se joku tulista niin kuin? Ennen kuin syön tällaisen chilin, haluan näyttää, että chilipaketin takakannassa on tällainen juttu. Kattokaa, tuossa ihanen kana on pimientos de pardon, sitten on Spanish pepper, sitten on ai amarillo, sitten on ravit, sitten on lemon habanero, sitten on habanero, sitten on Carolina Reaper. Mutta rupeaa silleen tullut polttavuus, kun mä luonnut nimiä mietin, että mä kohta syön tän tässä. Mä olin nyt sieltä kanta irti, ja nytten mä syön tämän. Eli 3, 2, ihan hetkiä. En muista näytinkö, mutta siis mulla on ämpäri ja maitoa, että mä selviydyn tästä haastasta. Ei naho. Ja 3 paunaa piti syödä, että niinku niirti lähtis Carolina Reaperissa. Mä veikkaan, että jos mä kutisin tästä, miten se menisi 2, niin mulla ei varaa lähde siitä. Mut nyt 3, 2, 1, eat. Posto! Ah!
Ensin pystyy olemaan. Jää hirveen hitti. Onneksi poikas on täkki löytänyt, se jäätänyt. Jää pikku hetki. Pirkka Leppisä on auttaa aina. Siis, joo, mä otan ihan kohti sitä puolta hyvin mun suusta, mutta tosi juu. Huomaa, selvä game. Tämmöset, mä jää vähän ikään. Hei, tämmöset muu! Oh. Mun kulttu jatkuu on tiehe. Sivuihin sattuu. Mun posket on tulessa. No niin. Nyt on Karolina Reaperin puolet pikkusen hävinnyt merkivään hengitysvaiuksen. Tänään vielä testaa tää Pepsi Mentol, eiku Mint Lime. Ja tässä mikä on kaupalla yhdistöä. Niin. Katsotaan miten tää meidän Pepsi maistuu. Tää siis löysin tästä vasta tästä. Tässä löysin samaan aikaan kuin hankkeen Karolina Reaperin. Niinku. Että tää on ihan uutta mulle. Noin. Kokeillaan se vähän Pepsiä sitten, maistetaan. Okei. Okay. Maistuu hammastahnalle ja minturu samaan aikaan. Ei ole mikään kovin minuuttavaa puolella. 2-5.